Heipä hei vaan kaikki pikkumussukat. Tämä on nyt. Tänään se alkaa. Nordic Oween. Ja nyt te pikkusuilla ne kysytte, mutta GFN setä. Tämähän on tavallista Team Fortress 2. Mitäs huijausta tämä nyt on? Mutta minäpä sanon, että tämä ei ole tavallista TFää. Sillä tämähän on siis oikeasti tämä on Slender Fortress 2. Slender Fortress 2 tosiaan, elikkä tässä on kaksi tiimiä, toiset nyt odottaa ja mä olen nyt odottamassa tällä hetkellä ja toiset sitten toisilla on tehtävänä, että ne yrittää sitten löytää kaiken näköisen, yrittää löytää vaikka esim. Bensaa ja päästä pakenemaan, ja sitten siinä samalla on tämä joku, vaikka nyt just Slenderman tai vaikka Skrake tai, ei Skrake, kun siis pelkästään Rake tai joku semmonen, joka sitten jahtaa niitä ja yrittää saada hengiltä. Mutta tosiaan minä jouduin nyt tähän tiimiin, joka odottaa, joten tässä menee hetken aikaa ennen kuin me päästään pelaamaan. Tuolla näkyy toi punainen puoli, se yrittää siis selviytyä. Mutta ei se mitään, koska jos kirjoitamme, että huutomerkki SL Ghost, pääsemme tällaiseen tilaan. Ja nyt me ollaan haamu, niin kuin tuo scout, joka juoksee tossa. Ja siinä se tulee. Tällainen hyppivä kumimies. Yritetään saada se kiinni. Ja. Tosiaan, tässä nyt on tarkoituksena just tässä kentässä, että yritetään löytää 6 bensakanisteria. Ja sitten sen jälkeen yritetään päästä veneelle, ja hankaluutenahan on just toi jätkä, että se täällä juoksentelee ympäriinsä ja yrittää napata kissa pois kirjahyllystä noin. Joo, ja tosiaan se nyt on tässä tarkoituksena. Jos joku tätä haluaa kokeilla, niin mä pistän tänne servun IP:n. Pistän servun IP:n tänne descriptioniin, niin jokainen saa siitä sitten katsoa. Siinä se lyllertää. Siis ensimmäisen kerran, kun mä näin ton jätkän, niin kun se juoksi pimeästä mua kohti, niin mä olin niinku, että oh my god, what the fuck is going on here? Kato nyt, siinä se on taas. Ja tosiaan tänne sitten täytyy... Ahaa! No noi kaikki näköjään kuolikin jo. Joo, ihan hetkonen. Haa, ja noin. Ja... Mitäs täällä? Aha, joo. Ja tosiaan Eivin ei nyt vieläkään päästy pelaamaan, mutta nyt samalla kun tässä ollaan, niin mä voisin puhua vaikka jostain muista asioista, kuten esimerkiksi nyt vaikka, sanotaan nyt aluksi, että kiitos nyt kaikille tilaajille vielä lisää. Mehän ollaan tehty tästä jo se spesiaalia kaikkeen, mutta se meidän tilaajamäärä on lisääntynyt aivan huikeeta vauhtia, ja me ollaan oltu ihan ymmärrä, että kuinka, minkä takia. Että tämähän on nyt periaatteessa, että me mietitään, että pitäisikö meidän tehdä nyt jo seuraava spesiaali, vai pitäisikö meidän odottaa jonkin aikaa. Niin. Että siitäkin saa mielipiteen kertoa, jos haluaapi. Että pitäisikö meidän te jatkaa vaan näiden hirveiden spesiaalien väsäämistä nyt tyyliä, että 10 viikossa tai jotain semmoista.
Anyway. Joo, me nyt tässä vaan odotellaan, että päästään itse ton pelaamaan. Mennään katsomaan vielä. Siis semmonen, mitä mä tähän pelimoodiin kyllä toivoisin, olisi se, että pystyis... Siinä se tulee. Niin, mitä mä toivoisin, niin se, että tässä pelimoodissa itse pystyis olemaan toi otus, joka näitä jahtaa. Että... Niin... Että sillä voisi pelata, mutta kun ei pysty, niin ei pysty. Joo. Että muuten tää on ihan jännää pelimoodia, että... Tää... Joo. Ja sitten tosiaan... Itsehän en tiennyt, että kuinka näitä ihmekanistereita kerätään, että... Mulla ei ollut aavistustakaan, mitä tässä pitää tehdä, niin kävikin ilmi, että noita pitää lyödä noita kanistereita, tai mitä nyt sitten onkaan, että... Joo. Niin pitää näitä kanistereita lyödä, että ne saa sitten kerättyä, että... Mä olin siis viimeinen meidän ryhmästä hengistä, ja... Mä... Mun edessä on semmonen lappu, ja mä rupean miettimään, että... Öy, että miten mä saan ton ylös? Mä painan E:tä, ja mä painan kaikkea, ja... Kuinka siinä sitten käykään? Se tuli, se otus ja tappu. Ja välillä tässä tulee sitten tämmönen... Just tommonen, mikä tossa äsken pyöri. Että nyt on double buses, elikkä... Kaksi semmoista otusta menee täällä edestakaisin. Ja tosiaan, nyt ollaan itse siinä pelissä, että mä olen tämä... Niin, eli nyt mä etin niitä periaatteessa niitä laukkuja ja toivon, että en kuole ihan heti. On. Ja tosiaan tuolla alareunassa on nyt kaksi tommosta... juttua, toi B ja sitten tommonen energiamittari. Mikä toi on Dalek? Nyt! Ei! Oh, mennikö se? Ei, siellä on tommonenkin! Älkää löytäkö mua. Ei. Joo, ja siis... Joo, toi B on tosiaan se, että aina kun se menee loppuun... Ne, ei taas! Dalek, ei. Tuhma Dalek. Mitä? Se ei välittänyt musta! Nyt pakoon! Ei! No se oli nopeeta. Mä en kerennyt essana. Eli tosiaan toi B on semmonen mittari, että kun se menee loppuun, niin sä räpäytät silmies. Ja sitten se toinen, se energiamittari, niin se on sitten sellainen, että se näyttää, että kuinka pitkään sä pystyt juoksemaan. Kuinka pitkään pystyt juoksemaan. Tai pitämään taskulampun päällä tai kaikkea muu. Mutta tosiaan kun mä pelasin täällä scoutilla, niin se mittari on aina täynnä. Tai se on niinku loputon. Se mittari on loputon. Ja tosiaan tässä voi olla kaiken näköisiä otuksia, kuten just äsken oli se toi Dalek ja Rake ja... Sitten kun mä oon tätä nyt vähän aikaa pelannut, niin mä oon nähnyt myös, että tässä on... Tämä... Joo, ihan se... Mikä minun ampui? Niin, ihan se Slenderman... Slenderman ja sitten se... Creepypasta sitä Ben Brownista se ihme patsas on jahdannut. Ja sitten... Ja sitten... Sitten... No on niitä muitakin ollut, mutta mä en nyt vaan muista. Joopa. Oho! Juu, mutta semmoista. No. Mä nyt kuvaan vielä pari semmoista
erää, jossa niin kun mä olen se etsijä. Mutta sitten muuten mä en tästä pelimuodossa sitten puhu enempää. Että me tullaan takaisin sitten heti sen jälkeen, kun... Heti sen jälkeen sitten, kun tämä... Seuraava erä alkaa. Joo, on hankala puhua, kun yritän ampua ihmisiä. Joo. Mutta tosiaan silloin mukaan sitten. No niin, ja nyt ollaan taas täällä. Tää vaihto kenttää. Tää peli, mutta se ei haittaa. Ja mainittakoon taas, että mä en oo ollut niinku aika lailla missään näistä kentistä. Että mä en... Joo. Ja mä sanon jo nyt... Niin, mä en oo ollut tässä kentässä kertaakaan. Joten... Mitä? Sainko mä jonkun? No. Mikäs se tämä... Kiinnostaako mua teidän rituaalit? Joo. Badass scout. Täällä ei näy mitään. Joo, ja tää on aika pimeätä tosiaan, niin mä toivon tosiaan, että te näette jotain. Mikä mut tappo? Mikä siellä oli? Mitä? Tämä nyt on olevinaan. Ei kai se ollut se. Ei. Älä sano, että se oli se. Mun on pakko nähdä, oliko se se. Ovi auki! Mikäs toi on? Tommosia pitää kerätä. Joo. Mutta nyt mä haluan tietää, että mikä täällä on se pahis. Mikä näitä tyyppejä seuraa? Hirveesti Jep, se oli just se. Emme tee mikään. Mikäs se oli? CPC-juttu kuitenkin. Se... You know! Se, joka on siinä yhdessä toisessa kauhupelissä, joka on niin kuin semmonen, että se ei pysty tekemään mitään, jos joku kattelee sitä. Mutta te tiedätte kyllä, missä ne puhutaan. Olettehan te älykkäitä. Älykkäitä ihmisiä. Älykkäitä. Oh, niin älykkäitä. Mutta tosiaan. Tullaan takaisin taas sitten, kun tää on... tai alkaa se seuraava erä. No niin, tuollahan se sanottiin. SCP-173. No niin. No. No, mun veikkaus oli ihan yhtä lähellä. Joo, tosiaan tässä juoksee H-sta ja niin kun tekee sen elvistelyn G-stä ja aina ne menee mulla sekaisin, et sen takia siinä äskeisessäkin kentässä mä vahingossa saatoin pari kertaa tehdä sen elvistelyn, vaikka ei olisi pitänyt. Minnekäs tämä vie? Mikä oli tuo? Nythän ollaan jännän äärellä. Mutta mä veikkasinkin, että just tän takia niin tässä on toi silmämittari. Just toi tyyppi toimii samalla lailla kuin siinä
Siinä peli. Siinä se on! Okei, mä taisin kuolla. Mä taisin... Sovitaan sitten vaikka niin, että se tulee jostain ja tappaa. Mutta mä pistän vielä yhden semmosen tommosen lyhyen videon. No niin, ja nyt ollaan täällä vielä ja tämä nyt on viimeinen ja tämän jälkeen sitten lopetan. Mikäs täällä on? Mikäs tulee twistiksi? Double players, the max players have been doubled. Oh my god, nyt me ollaan kaikki täällä. Ja kaikista hankalin vaikeusasta. Ei juman kautta, tää ei pääty hyvin. Ovi auki. Sano auki. Hello? Is anyone here? Oh my god, that didn't sound very good. Minä luulin jo, että nyt on henki pois, mutta ei hätä, se olikin vain ystävämme Söldier. No. Mitä siinä se on? Se on kato silleen, että jos sitä edes kattoo, niin se on henki pois. Kuolitko sinäkin? Jään. Joo, mutta tosiaan tämmöstä tällä kertaa, että ensi kerralla sitten, tai siis huomenna sitten toista peliä. Että se olisi nyt tältä kerralta heipä hei. Please don't kill me. Good heavy, I would like to be your friend. So please don't kill me. Do you like my fish? Do you like my... You don't like my fish. Better strike. Good sir, do you like my fish? Do you like my fish? Here it is. Look at it. My fish is not that funny. Would you like to taste my fish? Do you want to taste my fish? Hey, you, do you want to taste my... Who shot my fish? Somebody doesn't like the fish. The fish killed everyone again. Heavy now! Now my fish is dead.